saa kaksi. Laituri elementtistä otettu tuo tappi pois. Käärme on edelleen siinä. Sitten siihen asetellaan tuommoiset tolopat ja miljoona pyörähystä, niin se on sitten yksi vaihe valmis. Nyt on purettu patio ja haarattu nuo jatkot tuohon seuraavalla kerralla paikolle. Ja lauvat on kerätty tuonne neppuun. Mutta mikä tärkeintä, niin kannon kiskonta se on mielestä homma. Tuossa se oli ja tuossa se oli pikku hiet tuota tuli otettu, mutta tämmöstä. Laituri runko on valmis ja pikkusen yritin jo, että siirtäis tuota pääossa ja rupeijas kahtomaan, mitä ponttoa niin on rikki, vaan odotella, että vesi noussoo keväämpi sitten. Pitääkö juunussi taivuttaa nuo tolvat? Ei ihan millilleen saa, mutta nyt jos nostaa, niin se mennyt yli, eli kunhan se silmässä on, niin minä luulen, että sitten seuraavana tuohon toloppa ja sitten ruveta tekemään laituriin. Mutta sitä ennen sitten, niin tuo pitää vielä purkkaa ja pikkusen entrata, kun tuo kellukkita lähtenyt ja vähän lahoudukin. Lauantai. Tuonne laituri rakennus. Päivä. Siihen on nyt juntattu ja pyöritelty 6 kappaletta noita kierrepaaluja ja sitten tuommoinen terassin runko alkaa olla valmiina siinä ja tavan kulmarauvat laittaa ja tähän tullaan sitten portaat ja laituri tuohon ja sitten jatkaa tuolta tuonne järvelle päin. Mutta se on nyt saunan lämmitys ja sitten jatkuu seuraavassa numerossa. Nyt se on sitten selvän peli tämä laituri. Siihen tuli lisää työnä. Tuosta kaivon tuo lahe. Se oli ihan täynnä noita tupasmättäitä ja tein tuonne vielä tuommoisen ympyriäistiemaata, kärsi varmaan 100 kottikärryä. Ja sitten tällä puolella oli rautakangilla lähti irti nuo. Ne oli niin juurtunut tosi tiukkaa tuonne. Siinä oli niin kuin mursketta tuossa rannassa, niin se oli kuin takijainen kiinni vaan. Nyt ei mitään muuta kuin ruvetaan kahtelemaan, kun ne tuollaista pingispalloa lyövät.
Se on. Moikka.